lupailinkin, että nyt mä teen tänä KK:na pidennysvideota, paitsi mä älysin, että näähän on tämän kuun vikoipäiviä, eli mun olisi kyllä pitänyt oikeasti tehdä tänä keskiviikkona niin kuin tämän kuukauden suosikit noista kauneustuotteista, mutta mä varmasti skippaan sen ensi viikolla, koska mä tätä lupailin ja tätä on odotettu, joten tehdään sitten näin päin tällä kertaa. Jees, eli ajattelin ihan ylipäätänsä kertoa tästä hiusmuutoksesta, muutenkin pidennyksistä, niiden hoidoista, mun otukan hoidosta ja näin edespäin. Kun tällaista nyt halusitte, niin ajattelin vähän tehdä tälleen laajemmin sitten, niin saatte vähän tietää, jos jotain kiinnostaa. Joten aloitetaan. Sansoraa pitäisi mun jalkoja, niin mun pakko nostaa se hetkeksi syliin. Se on niin söpö. Mutta aloitetaan vaikka siitä, että no, miksi mä olisin päätä nyt tänne lähivaaleitamaan tukkaa. Eli mähän on ollut ruskeatukkainen 4 vuotta suunnilleen, ehkä yli, ehkä alle. Ja mähän on itse siis, itse asiassa aika harva jopa tietää tätä, mutta mä oon oikeasti blondi. Eli mulla on tosi vaalea tukka siis. Tuolta näkyy vähän tyvikasvuja, mutta siis tosi vaaleita. Yhtä vaaleita kuin täällä nämä vaaleammat raidat, mitkä tuolta näkyy. Ja sitten mä oon kuitenkin tummaa tukkaa pitänyt nytten 4 vuotta yllä. Ja se on aika tumma verrattuna omaan väriin. Niin sitten se alkoi ärsyttää, piti sitä tyviväriä siis ihan koko ajan. Mä varmaan 2-3 viikkoin värjäsin sitä tyviväriä piiloa, koska se alkoi näyttää, kun se on varsinkin niin vaaleita, niin siinä näette, että mun tää jakaus on ollut näin leveä, koska se tyviväri tulee kummatkin ja se on niin vaaleita. Ja mä vaan etikin ajattelin, että pidemmän päälle ei tää tule ole mitenkään silleen hyväksi tää nahallekaan, koska hiuksiahan ei saisi värjätä niin usein, että muistaakseni se suositeltu niin kun pituus on joku just enemmänkin 1,5–2 kuukautta, minkä välein saisi niin kun tyveä suunnilleen värjätä, että olisi sille päänahalle just parempi. Joten siksi mä ajattelin, että nyt lähdetään vaalentamaan, ja siksi mä just hyppäsin silloin marraskuun, joku joulukuun ihan alussa, me vedettiin vaaleanruskeaksi, eli siellä se meni noin 1,5 asteen vaaleammaksi muu, kun se mun tosi tumma ruskea. Että se oli sitten semmonen kiva etappi, ja sitten mä ajattelin, että tälleen ennen kesää sitten mennään just se asteen tai 2 suunnilleen vaaleammaksi. Ja mä en tosiaan tiennyt, kun mä menin sinne Ruotsiin, että mitä mä oikein näille tehdään, että mä ajattelin, että varmaan tosi tiheästi tehdään raitaa just, että saadaan semmonen vähän eloisan värinen eikä yks värinen, ja niinhän me sitten tehtiinkin. Ja sehän just siinä oli, että mä halusin saada, mä tiesin, että sit tulee kuitenkin tosi lämmin, että sit on tosi vaikea saada muutenkaan heti kylmää. Joten mä ajattelin jotain lämmintä, tummaa, blondia, ja tässä nyt suunnilleen ollaan, että joku sanoi, että miksi mä menin näin vaaleeksi, mutta kun mulla oli aika vaalea se mun oma ruskea jo, ilman pidennyksiä, varsinkin pidennykset otti pois, niin se mulla oli haalistunut se oma ruskea väri aika paljon. Niin tää on suunnilleen siitä 2 astetta vaaleempi, että ei niin paljon enempää, että jotkut täällä on niitä raitoja, jotka on vielä vaaleempia, mutta oma tukka vaan niin kun lähti vaaleneen aika helposti, koska mulla oli niin vähän värikerrosta. Mä oon pelkästään värin aina tyveä, aina kun tuli se tyvi, mä värsin sen, mutta sitä pituutta mä en ollut oikeesti sen vaalennuksen jälkeen, mikä tehtiin silloin marraskuussa, ja siihen vedettiin totta kai ruskea taittoväri. Mutta sitä ennen mä en ollut varmaan vuoteen värjännyt pituutta, että siihen aina mä vedin korkeintaa joskus tosi harvoin suklaanaamion, mutta tosi tosi harvoin. Joten se oma tukka lähti sitten vaalenee helposti. Ja siellä Ruotsissa siis tehtiin noin koko pääraidat, eli pidennykset ensin otettiin pois, noin vanhat teipit, ja he teki folioilla noita raitoja. Ja ne tehtiin silleen tosi tosi tiheesti. Yleensä kun tehdään raidat, siihen otetaan tukkaa vähän väliin. Otetaan uusi osio, mistä otetaan raidat, vähän tukkaa väliin. Eli siihen väliin tulee aina niin kuin pieni hiusosio, mihin ei tehdä raitoja. Niin nyt ei jätetty sitä osioa, vaan tehtiin ihan koko tukkaa se raita. Ja siinä kyllä mulla on, mä sanoin, että mulla on sitten aika paksu tukka, vaikka onkin suomalainen, mutta sitä raidotettiin pelkästään joku 1,5 tuntia. Ja yhdessä vaiheessa sitä 2 ihmistä niin kuin raidotti. Että pelkästään siinä raidottamisessa meni paljon aikaa. Ja sitten sinne jäi, täällä näkyy näitä tummempia kohtia just. Itse täällä on pidempi, mä en tiedä, missä oma tukka enää.
tässä on omaa tukkaa, tässä just näkyy, täällä on näitä tummempia blondikohtia tossa, niin ne on niitä, jotka sitten jäi ruskeeksi, ja kun me mentiin pesupaikalle, siihen vedettiin vaalennuspesu, eli semmonen tosi paljon hellävaraisempi, ja sitten se vesivetisempi koostumus, niin se sitten otti niistä ruskeista kohdista niitä vähän vaaleensi just, että niistä tuli noita tummempia blondeja. Ja sitten lopuksi totta kai siihen pieni taittoväri, koska teki vaalennuksen miten tahansa, että jos siitä ei tehdä ihan valkoista siitä vaalennuksesta, siitä tulee aina kellertävä kautta oranssihtava, että sitä ei saa mihinkään muuhun taitettua. Totta kai oma hius aina sitten siihen, totta kai jollekin tulee tosi punainen, voi olla, mutta se riippuu ihan siitä hiuksesta, minkä värinen se aluksi on ja mihin vahallennetaan. Joten tällainen tuli. Ja tähän laitettiin pari eri teippiä, eli mulla on kahta eri sävyä ja kummatkin on raidotettuja. Mä halusin, että kummatkin on raidotettuja, että siitä hiuksesta tulee just paljon eloisampi, koska munkin oma tukka on kokonaan raidotettu. Eli siellä ei ole yksivärisiä kohtia, niin sit sen on tämmössä paljon aidommalta. Että täällä on jotain vaalempia raitoja, mitä mun tukassa ei oo. Ihan, että melko vaaleita, mutta ei niin vaaleita, mutta se ei silleen pistä silmään ja se itse asiassa tulee semmonen just vähän kiva. Tosi pieni ombre just vaikutelma, että ihan vähän vaalenee tänne latvoihin, mutta ei särkää mukaan mun mielestä silleen pistä silmään. Mutta tää oli silleen siinä tarinana ja sitten tähän päädyttiin, näin tehtiin ja mullahan on noi teippipidennykset. Voi vaikka näyttää tästä ihan edestä. Eli mulla on tätä kahta eri sävyä ja ne on vastakkain eri sävyt. Eli tässä näkyy se tummempi raidotus. Eli siinä on just näitä kahta sävyä, mitä mulla suunnilleen on omassa tukassa, paitsi ei ole just noin vaaleita. Ja sitten toisella puolella on se vaaleampi raidotus. Eli siinä ei läheskään noin tummat noin raidat siinä. Ja oletettu just tolleen vastakkain, niin sit tulee paljon niin kuin monivärisempi. Ja menee helpommin sinne sekaan sitten oman tukan kanssa. Ja kuten mulla oli ne ruskeat hiukset, niin niissä oli myös Rapunzelin Quick and Easystä European Hair. Eli sitä vähän uudempaa ja vähän vähemmän käsitellympää. Eli ainakin mä huomasin, kun mä oon ennenkin käyttänyt Rapunzelin teippejä, niin laadussa kyllä huomas, että se niin kun kesti paljon pidempää. Mullakin niin kun se latva ei niin lähtenyt silleen just menemään huonolaatuiseksi, vaikka sitä kiharus aika paljon. Ja myöskään se ei ohentanut hirveästi, mitä mulla on joskus käynyt, kun harjaa paljon, pidennyksiä on tullut tosi paljon, niin siinä lähti totta kai sitä pidennystukkaa, mutta niin ei tapahtunut. Ja sitä taisi olla nyt mulla päässä, onko se nyt sitä semmonen 7 pakettia, ehkä vähän ylle, ehkä vähän alle, en nyt muista tarkkaa määrää. Sitä siis laitettiin kahdessa eri sävyssä ja mä otan kaikki tiedot totta kai postauksen, että mitään ei jää sitten niin kuin epäselväksi teille. Että mä oon itse tosi tyytyväinen tähän lopputulokseen, koska mä en ensinnäkään tiennyt, että mun tukka lähtee vaaleneen näin paljon. Ja tästä tuli niin kuin loppujen lopuksi tosi luonnollisen näköinen silleen väriltään ja mä tykkäsin, että se on nyt lämmin. Ainakin se on hyvä puoli, mitä mä tykkään blondissa. Että mä rakastan pukeutua aika paljon koko mustaan tai tosi tummaan muutenkin, niin mä en enää näytä ihan niin synkältä ihmiseltä. Ja sitten just se vähän tuo helpotus tohon tyvikasvuun, että mä oikein odotan, että milloin mä joudun väriä tyven. Että mä ootan, että mä ainakin nyt pystyn pitämään ehkä jopa kuukauden välin, mä toivoisin. Mutta se on kuitenkin aika vaalea. Se on näin vaaleet melkein se mun oma tukka, niin en nyt tiedä, että se ei näytä kuitenkaan ihan kivalta vielä tässäkään, että sinne pitää laittaa joku ehkä asteen tummempi väri tuohon omaan tukkaan. Yeah. Mutta nyt mä ajattelin vähän enemmänkin näyttää myös mitä tuotteita ja miten mä hoidan mun blondattua tukkaa ja mun pidennyksiä, koska niissäkin on aika, ei nyt tarkat ohjeet, mutta niidenkään pitää olla tosi tarkka, koska jos niitä oikeastaan hoitaa, ei nyt niitä voi silleen väärin hoitaa, mutta mitä paremmin niitä hoitaa ja käyttää oikein tuotteet, niin se näkee niistä tosi paljon just, että miltä ne näyttää, kun on tälleen hiuksissa. Mutta aika monesti kysytään, että miten näyttää noin hyviltä tai tälleen, niin just kun käyttää noita oikeita silkkitippoja, muistaa harjata ja käyttää oikeita hoitoa tälleen, niin se kyllä oikeasti tekee aika ison eron kuitenkin. Eli aletaan tälle ihan alusta, eli just hoitoaine, shampoo ja sitten tommonen tehohoito.
Ja kaikki oikeastaan on tämmösiä hoitavia tai jotenkin just hyvälle blondatulle hiukselle. Eli Rapunzelit, mulla on niitten oma silver shampoo, mitä mä käytän enimmäkseen nyt tähän omaan tukkaan johonkin oman tukan kohtiin, koska täällä on semmosia kohtia, mitkä on ihan vähän lämpimämpiä, niin sitten niihin mä käytän tätä. Että muuten mä käytän muuten yleensä jotain, mulla on ehkä vähän niin kuin kuiva päänahka, niin sitten semmoisille tarkoitettua shampoota. Että, ja sitten vähän vaihtelee viikon mukaan, että riippuen sitten minkälaisessa kunnossa se oma päänahka on. Mutta sille on niin paljon väliä, että hopeashampoot mä ehkä käytän silloin tällöin, kun jotkut kohdat alkaa enemmänkin ole liian lämpimiä. Mutta just, että mä en tykkää, että siitä tulee liian, että totakin mä yleensä pesen nopeasti ja puhtelen heti pois, ettei just tuu semmos liian kylmää efektiä. Koska semmoista mä en ainakaan ihan vielä tähän tukkaan halua. Ja hoitoainetta totta kai, ja mikä se nyt parempaa on kuin hoitavaa. Niin, vaalettu tukka, blondattu tukka, siihen ei voi oikeastaan käyttää mitään muuta kuin tätä. Korjaavaa saa käyttää omaa tukkaa, mutta siinä pitää olla tosi tarkka, että korjaavaa hoitoainetta tai shampoota ei saa käyttää noihin pidennyksiin, koska se ei tee niille hyvää. Se tosiaan tekee sille rakenteelle vähän huonoa ja siitä voi tulla, se voi mennä takkuun jopa. Ja tämmösiä on nähty, kaverit olisikus vahingossa laittanut, vaikka ne itsekin tietää, mutta se voi tehdä hallaa tälle pidennykselle, mutta sitä jos mäkin voisin laittaa sitä tuohon esimerkiksi päälakeen, ottaa oman tukan ja sitten siitä tosi hellästi just pestä. Mutta hoitoaineena mä käytän oikeastaan kaikkia hoitavaa. Tai sitten totta kai yleensä kerran viikossa mä teen jonkun tämmösen hoidon. Nyt mulla on käytössä tällä kertaa tää Rapunzelin, mitä mä otan sitten enimmäkseen just omaan tukkaan, koska pidennykset tätä ei niin paljon tarvii, muuten mulla menisi koko purkin koko tukkaan. Sitten toinen sävytti on tää Pilsellin tämmönen soft eyes, eli tää on just siitä kiva, että tää ei oo tää niinku ihan tosi vähän kylmä, niinku soft eyes, se kertoo aika paljon, eli semmonen luonnollisen blondin värinen enemmänkin, jota mä just laitoin silloin, kun nää jäi ihan vähän liian lämpimäksi tää oma tukka. Mä tulin kotiin ja laitoin tän, tää taisi olla mulle joku 5 minuuttia, ja sitten tää oli ihan saman verran kuin nää, eli se just tietyn verran sitä niinku kylmeen sitä omaa tukkaa, koska jos mä olisin laittanut hopeashampoot, siihen olisi tullut niihin vaaleisiin kohti semmoista sinertävää sävyä, mikä ei ole ihan hirveän kiva. Ja yksi tärkeä juttu, oikea harja, mikä jää aika monelta käyttämättä oikeasti. Mä käytin jo silloin ihan aikojen alussa, kun mä olin ekat pidennykset, semmoista just semmoista tavallista harjaa, missä oli ne muovipiikit. Ja silloinkin mun ekat pidennykset aika nopeasti lähti ohenee, totta kai kun se repii sitä tukkaa. Eli tällainen on paras, missä on just näitä muovipiikkejä. Ne auttaa siis just erottelemaan takun hiuksissa, jos on. Mutta sitten noi luonnon karvat tuolla seassa, eli sen piikin ympärillä, ne sitten myös avaa hellemmin sitä, mutta sitten ne myös silottaa sitä. Eli tässä mä voin vähän näyttää, koska tässä just mä en oo hirveesti näitä harjannut, eli mä tein sellaiset nopeat kiharat ja vaan avasin ne sormilla. Mutta tää on just kiva, kun tää ei oikeesti relistä tukkaa. Yleensä mä näin, mutta aamuisin pidän yleensä tästä aina kiinni ja vedän tän latvaan, ettei tunnu siltä, että päänahka lähtee irti. Mutta tää on aivan älyttömän pehmeet ja näitä on aika monilla merkeillä. Ihan siis jossain Prisman kailapillakin on tämmösiä. Ja mulla on yleensä koton tämmönen joku iso, mikä on just helppo löytää myös. Ja sitten on kiva olla pöydällä. Mutta sitten mulla on semmonen kiksin tämän kokoinen versio, mikä on aina laukussa sitten mukana. Että, koska mä yleensä pidennyksiä ainakin itse harjaan oikeesti. Ja sit mulla on tästä semmonen tosi pieni versio, varmaan ton kokoinen 1/3, joka on kiksin semmonen tämmönen harja. Ja sitä mä just käytän joka päivä. Yleensä melkein 2-3 tunnin välein mä aina harjailen tätä latvaa. Koska yksi kauheimpia näkyä ei niinku millään pahalla, mutta kivat pidennykset, joita ei ole harjattu, koska ne näyttää sun vähän, ne menee vähän rastamaisiksi. Kuka huomaa kuona? Sötsä! Pieni! Yes, mutta yeah. Niin simppeli, mutta niin tärkeä. Eli toisia tärkeitä juttuja on lämpösuoja ja kuiva shampoo. Lämpösuoja on tämmönen perusjuttu, mitä käytetään myös, jos ei olisi pidennyksiä, mutta aika monelta jää joskus myös ne suojaamatta, koska
mäkin aika paljon lämpökäsittelen niitä, koska ne ei näytä vaan niin kivalta kuin oma tukka. Ne käyttäytyy eri lailla ja näin edespäin. Se ei mene sunkaan oman tukankaan silleen aavusin niin kivasti. Niitä pitää käsitellä, niin vaikka ne vaan suoristais, niin pitää aina muista laittaa vähän lämpösuojaa, niin sitten pidentää pidennystenkin ikää, kun ne ei sieltä just kärähdä sieltä latvoilta. Varsinkin jos on tämmöiset vaaleet, koska ne ei ole niin hyvä kuntoiset kuin ne tummaroskeet pidennykset. Kyöshampooni on mun yksi pelastaja ihan senkin takia, että mä pesen tukkaa silleen aika harvoin. Pidennyksethän ei rasvotu, koska ne ei ole sun omaa tukkaa eikä päänahassa kiinni. Mutta ainoa, mikä mulle esimerkiksi just rasvottuu, on tää päällitukka. Tätähän mä pesen niin kuin joka toinen päivä, joka kolmas päivä. Mutta ihan koko tukan pesen ehkä suunnilleen kerran viikossa. Yleensä mulla on kun lauantai sunnuntai on semmonen pesupäivä. Pesen sen silleen ihan kokonaan kunnolla. Ja myös senkin takia mä yritän pestä harvoin, koska siinä menee yleensä se tunti kuivuun. Siis föönin kanssa. Tätä on paksu, tätä on paljon. Plus oma tukka on paksu ja sitä on paljon. Ja vaalennettu, niin se kuivuu vielä hitaammin. Niin siksi mä pesen aina tämän päälle jossain sitten niinä päivinä, kun ei pysty pestä tai muuten vaan hikoilee helpommin, niin kyllä kuivashampoo on se pelastaja, koska mä en halua tota omaa tukkaa pestä päivittäin ihan sen takia, että se just totu siihen ja ei se liikakaan pesu ole todellakaan hyväksi sitten hiuksille. Sitten tätä kai kaikkea kiiltävää, silottavaa ja öljyistä ja ollaan. Mutta joo. Vaaleille tukille oli sitten pienennykset tai ei, niin nämä on melkein, ei nyt kaikki, mutta yleensä joku näistä ja se on pakollinen. Mä voin vähän tälleen esitellä. Eli yksi mun suosikki, mitä mä oon käyttänyt varmaan nyt 3 vuotta, on Paul Mitchellin silkkitipat. Tää on tosi riittosa pullo. Mä oon hei ostanut tän, apua mä en edes muista, yli vuosi sitten reilusti. Ja sitä on mennyt ton verran. Tää maksaa joku, tää on se pieni pullo, tää maksaa joku, onks tää nyt 35 euroa, tässä todellakaan paha, kun tää kestää joku yli 2 vuotta yleensä. Tää on siis tällaista aika paksua, kun sitä laittaa kädelle. Sitä riittää yksi tommonen pienempikin, jos on lyhyt tukka. Mä laitan vaikka toiselle puolelle. Tätä pitää laittaa yleensä aika hellästi ja todellakin ekalatvoihin, aina ensin latvoihin. Jos olet laittaa tänne, niin sinne tulee semmoset rasvaset raidat. Mutta yleensä tonne vaan latvoihin, ja mä laitan vielä lopuksi puristelen tonne ihan latvoihin. Mutta tässä hanskakoneessa yleensä näkee heti vähän tätä eroa. Heti siinä kun laittaa hiuksia vähän kuosiin. Tämä tykkää noista. Tää on sitten, tää Ritzin on sitten vähän, tää just on hiusöljyä. Eli ei ole silkkitippoja vaan öljyä. Toi on vähän semmonen, minkä musta pitää olla vähän varovaisempi, että se tosi helposti just tekee rasvasen näköiseksi, jos vedät sitä liian ylös. Sitä pitää opetella käyttää paljon. Ja tää on just tämmöstä paljon öljyisempää, eli sen kun lähtee käsiin leviämään, ton tuntee melkein, missä sitä on. Tää niinku vähän imeytyy tässä yleensä ihoonkin. Ja tätä pystyy vähän helpommin heittää sinne tänne. Joskus mä yleensä käytän tätä vielä enemmänkin. Että sitä voi laittaa vähän enemmän huoletta. Ja sitten mitä mä en nyt laita, mutta yleensä käytän, vaikka jos mä oon suoristanut, niin kiiltosuihketta. Varsinkin vaalennetuista tukasta lähtee vähän se oma kiilto, niin tällä sitten tuo sitä vähän suihkuttamalla yhden suihkasun kummallekin puolelle, niin tuo semmoista kivaa kiiltoa, että se tukka näyttää heti vähän terveemmältä, mutta sitä mä käytän harvemmin, mutta joskus on vaan semmosia päiviä, että tarvii sen. Varsinkin mun piikkisuora tukka, niin tohon saa semmosen kivan kiilon, että oikeesti se näyttää, että se olisi oikein hyvässä kunnossa, vaikka ehkä ei oo. Jes, siinä se oli, apua. Ihan varmasti unohdin jotain, koska tää on nyt niin tämmönen laaja alue. Mä yritän myös kirjoittaa kaikki tarvittavat tiedot, mitä niin kuin ehkä haluaisitte tietää. Mutta kysykää jotain kommenteissa, jos nyt jotain jäi epäselväksi, niin mä vastailen. Mutta musta tuntuu, että joku herra haluaa nyt ulos. Mennä. Jes. Kiitos kun katsoitte taas videon. Taas laittakaa kysymyksiä, toiveita, mitä vaan. Mut me mennään ulos. Hop. Ciao.